Joo, tässä se perjantai menee, eli sanotaan niin, että... Eli hyvää pitkä perjantai, niin se onkin pitkä perjantai. Ei vielä pääsiäispäivä olekaan, mutta pitkä perjantai tässä ja... Nyt mulla on taas nää lasit, näyttää vähän niin kuin vähän paremmilta kuin taas sitten. No. Taas kun nämä lasit. Mutta kun näissä on se hyvä puoli, että se valo ei tule tätä sivulta ollenkaan. Se tulee niin kuin tasaisesti silmille nämä lasit. Nämä on siitä paremmat lasit kuin nämä, että kun nämä tulee, niin se aurinko tulee sivulta, se tulee suoraan silmille sivulta, vaikka se pitäisi estää nämäkin lasit. Mutta kyllä mä näistä tykkään, näistä ampparilaseista tykkään enemmän. Mulla oli semmoset joskus keltaisetkin, mutta hukkasin, ne oli ihan saatanan hyvät, mutta ei siitä sen enempää. Ja tossa olisi sitten illalla vähän leffoja, mitä katteltais pitkästä aikaa. Mulla olisi pitkästä aikaa tänään vähän katteltais, olisi... Tämmönen kuin Havukka Ahon ajattelija. Pitkästä aika kerran tän kattellu. Sitten pitäisi ehkä katsoa uudestaan Vuosaari. Sitten toi Varasto. Nyt mulla on kaksi uutta. Ja sitten ehkä tähän loppuun olisi vielä tämmönen kuin Nousukausi. Tääkin on loistava. Tässä on loistavat leffat. Olisi loistavaa leffaa, mitä kattelis tänään. Siinä on ainakin 4, mistä voi valita sitten, mitä kattelee sitten. Ja sitten mä tein tuossa raikasta ja ravitsevaa landrinkia. Eli landrinkinä meillä on tänään SodaStreamin tämmönen. Tässä tulee vähän kuin lonkero, vähän kuin ronkelo, mutta vähän sen tyylistä tulee se juoma. Eli se on tän näköistä. Joo, sen näköistä se on. Eli nyt olisi raikaat ja ravitsevat landringit tehty. Tässä juodaan kahvia ja mennään tuohon partsille ottaen aurinkoa, mitä sitä on tossa vielä. Kauan se tulee vielä tuossa tuohon partsille. Että. Joo. Tästä lähdetään vietteleen sitten tätä pitkäperjantaita. No niin, tästä se lähtee. Tällä mennään, tällä punaisella paholaisella mennään nyt eteenpäin, niin sanottuna punaista paholaista. Oikein haiseekin nenään oikein semmonen voimakas tuoksu ja oikein on semmoista kunnon punainen paholainen, niin sanottuna. Maisetaanpas. Kun oikein polttaa. Ai, oikein polttaa. Onpas tulista. Sitä olisi vielä täällä. Tän verran, ei paljon mitään juotuu, jee, punaista paholaista, eli nakashottia, nakaa. Vaan 21 volttista nakashottia, mutta... Drink as shot. Don't you gray, eli älä juo kokonaan, juo vain shotteina. Ei juoda niin kuin Simo Hilloon, vaan pitää juoda pikkuhiljalleen kerrallaan, kun on niin tulista tämä juoma, että polttelee kyllä mukavasti ja voi mennä maha kuralle, kun tota tulista maistelee. Joo, mä siirryn tästä parvekkeelle ja... Tästä sitten katsotaan, minkälaista ilmaa täällä on vielä, että... Joo, siirrytään tähän partsille, että kyllä tässä mukavasti voi olla tämmöisellä lyhythihasella
painona tässä ja... Sieltä se vielä se mollukka paistelee tähän parvekkeelle, tähän just tähän mun istumamestaani vielä, niin mä voin tässä hetken olla ja... Tällaista eli täältä, näihin kuviin, näihin tunnelmiin, täältä auringonpaisteesta ja täältä ja... Eli kaikille hyvää pitkää perjantaita vaan, että näin. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin.